hirveästi. Miksi tekit Tervetuloa. No koska mä teen aina. Häh? Ei siitä voi tehdä. Oi. Tai no kyllä voi, mutta kun se on ärsyttävää. Ei joo. Se on Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me pelataan huonoa Falkaissia. Stumlakaissia. Huonoa Stumlakaissia, sori. Siis tää on hyvä peli, mutta... Mä oon tässä huono. Niin. Ja sitten käykää tilaamassa ja painamassa peukkuja, jos haluatte lisää. Ja tilatkaa myös Sano. Sleistalli lemmikki. Alaviiva seistalli lemmikki. Seistalli lemmikki. Seistalli. Alaviiva lemmikki. Joo, kyllä mä Käykää tilassa se, mut se ei oo mun YouTube-kanava. Se on mun. Ja täs... Niin sit mä saan 20 tilaajaa ja sit tulee spessuja kaikki. Joo, siis tulee mullekin spessu. Mulla on 14 tilaajaa, koska yksi tilaaja lopetti. Mä en tiedä mitä vitsiä se teki. Apua. Mä lennän! Mutta siis mulla on 16 tilaa ja mä haluan 4 vielä. Mä tarviin 6 vielä. Yksi on jo maalissa, enää pääsee 15, mutta ei kiirekin ihan tässä. Kyllä mä tähän vielä. Kyllä mä lähden. Ja mä toivon, että kävisitte tilaamassa ja kommentoimassa ja painamassa peukkua. Ei pysty kommentoimaan. Mulle pystyy ehkä. On tänne pois. Kun ei ne pysty kuitenkaan. Ei mulle pysty, vaikka siinä lukee, että käytössä. Mulle pystyy, jos se lukee käytössä. No mulla ei pysty. No en mä tiedä, kuka ei kommentoinut mitään. Mene tähän päälle. Etkä jää, kun mene maaliin. Niin mä otin toi kivenäyttö on mennyt. Ei! Just kun mä olin päässyt.